mä itse diikkaan tosi paljon esiintymisestä. Jotkut tykkää tehdä musiikkia, mutta ei esiintyä, niin mulla on se, että mä tykkään tehdä musiikkia, koska et voi esiintyä. Et tässä on tämmönen faija-juttu, että tää on boom bappia tää biisi, että Suomi rap käsi menee näin. Osaatteko tälle ylös alas, ylös alas? Astroworld myös niin kuin jätti kotimaiseen tapahtumakenttään ylipäätään vahvoja, tai siitä tehtiin vahvoja huomioita. Naisena sä pystyt voimaannuttaa ja tavallaan niin kuin varsinkin mimmejä. Siis tää on controversial opinion, mutta mun mielestä elämän yksi parhaimpia asioita on flexaaminen. Rappi on nyt isompi kuin ikinä, niin totta kai myös keikat on parempia. No minkälainen... Oi vit... Oi, mitä kuuluu yleeks? Blockfest 2022. Täällä ollaan. Millainen on Blockfest 2022 nyt tälleen taukovuosien jälkeen? Ja kiinnostaa myös täällä erityisesti se, että millainen on rap-keikkakulttuuri ja millainen se on nyt vuonna 2022. Joten lähdetään selvittämään. Tämä seuraava biisin nimi on Pakko mieleen. Moi Ani! Moi Katri! Miten menee? Erittäin loisteliaasti, miten sulla? Loisteliaasti. Oli hyvä. Loistelias sopii tosi hyvin. Mitkä on sun sellaisia jotain ikimuistoisimpia, övereimpiä Blockfest-muistoja? A$AP Rockin keikalla. Mä muistan, että se oli vaan niin hyvä keikka, että mä olin jotenkin ihan silleen sold. Ja se taisi olla 2016 tai 2017 ja sit sen keikan jälkeen mä muistan, että mä otin kuvan siitä A$AP Rockin keikasta. Sit mä laitoin IGC, ensi vuonna mä esiinnyn itse tossa. No, nyt on mennyt silleen 5 vuotta, kun mulla on edes ensimmäinen Blockfest-keikka ja se ei ole päälavalla, mutta tosta on hyvä aloittaa. Ja musta tuntuu, että nyt mä oon silleen niinku ottamassa ensimmäisiä askelia tämän mun lupauksen täyttämiseen. Se oli tavallaan silleen, sä manifestoit tän kaiken, eks niin? Nimenomaan. Sitä mä yritän sanoa jengille. Sekin oli aika silleen rohkea muuvi. Mä olin silloin ihan teini vielä, niin väittää, että mä tuun ensi vuonna esiintyä Blockfestin päälavalla. Mut tässä sitä ollaan street stageillä ja suunta on kohti päälavaa. No sut valittiin yleäksi läpimurto ykköseksi viime vuonna, niin minkälainen juttu tää noteeraus oli? Mitä ajatuksia? Miten se esimerkiksi vaikutti sun tekemiseen? No, se ei vaikuttanut mun tekemiseen oikeastaan millään tavalla, mutta täytyy sanoa, siis tää on controversial opinion, mutta mun mielestä elämän yksi parhaimpia asioita on flexaaminen. Silleen, mun mielestä flexaaminen silleen on oikeasti ok. Jos sulla on jotain, millä flexata, niin flexaa menemään. Sä kuitenkin tiedät, sä kuolet joku päivä, sit sua ärsyttää, että mulla oli kaikki nämä jutut, mutta kukaan ei edes tiennyt. Niin se on ollut silleen tosi hyvä niin kuin flexauksen aihe. Ja olihan se niinku siis muutenkin totta kai tosi siistiä, että noin iso organisaatio kuin Yle X uskoo muun tolla tavalla ja että niinku ykkönen, koska on niin monta eri numeroa, mitä olisi voinut olla, niin se oli aika hullu, että oli just ykkönen, mutta pelkästään hyvä. Hei, kiitos paljon Ani. Kiitos itsellesi. Mikä on sun Blockfest-fiilis? Hyvä. Blockfest-fiilis on aivan mahtava. Central C soitti juuri, se oli ihan älytön keikka ja nyt venataan Young Leaniin ja sekin tulee olemaan leffa. Ei, tää voi sanoa kuvailla tää meininkä. Tää on ihan ihmisiä. Moi Pyry the Kid. Moi. Miten menee? Hyvin. Millainen on ollut tää sun festarikesä 2022, nyt kun on pitkästä aikaa voinut olla tämmönen normi NS-kesä? No jos ei mulla ole keikkaa, niin mä en ikinä käy kyllä missään festareilla. Mä en katso ikinä live niinku mussaa. Mut siis ne keikat, mitä me ollaan tehty, festarikeikat ja tommoset, ne on mennyt hyvin, ollut parempi meininki kuin niinku muilla keikoilla. Ja kiva, että pääs pitkästä aikaa niinku koronan jälkeen. Tiedätkö, sit saa vähän fyrkkaakin, jos käy tuolla tekee, ettei tarvi olla vaan himassa. Millaisena sä näet räppikeikkakulttuurin tällä hetkellä? Ihan jees kai, ja mä niinku... No räppi on nyt isompi kuin ikinä, niin totta kai myös keikat on parempia. Mut sit nyt kun mä oon ite tehnyt silleen, tiedätkö, niinku baseline räppiä ja tommoista enemmän niinku silleen, niinku bile... Bileen räppi kuulostaa pahalle, mut siis tommosta... Ymmärrän. Niinku wow, bassomusaa. Niin, se on ihan niinku eri juttu. Tiedät sä, että räppikeikoilla jengi on silleen tälleen, kun tulee kertsi, ja sitten ne on tälleen, kun tulee verse. Mut sit tossa jengi joutuu olla koko ajan vähän näin, koska se
referiaa niinku pakottaa se biitti. Räppi ei mun mielestä ole niin semmonen biletettävä tai tanssittava genre yleensä, että toki toi on uusi toi tommonen ruotsi soundi, missä on niinku tasakikki, se on ehkä vähän erikseen, mutta... Hei, kiitos paljon, Pyrki. Kiitos paljon. Minkä arvosanan annatte tälle tapahtumalle? Tää olis 10, mut ilman sua se ei oo mitään. Blockfestilist on todella hyvä, niin kuin aina. Oi, mitä kuuluu Yle X? No hei, Etta. No hei, Katri. Mitä hämmähä? No mitäs tässä? Mitä supertähtihä? No ei mitään. Tässä vielä vähän palaudun tuossa äskeisestä keikasta. Oli ihan fyysinen. Oli fyysinen. Oli. Tai siis hyvällä tavalla. Jotenkin nykyään, kun antaa keikaa silleen jotenkin se energia ja... Mulla on aina ihan niinku tyhjä takki keikan jälkeen. Sen huomaa. Sen huomaa kyllä niistä keikoista. Mut hei, me nähtiin sille kesän alussa, jep, ihan siellä ekoissa festareissa ja muissa, jep, tunnelmissa. Niin miten tää kesä on kaiken kaikkiaan mennyt? Siis en mä edes tiiä. Siis niinku, kun aina sanotaan, että tää on nyt se mun elämän kesä, niin tää on, niinku, tää on ollut kyllä se elämän kesä. Et oikeesti niinku se... päässyt näille festareille ja tavallaan se oikeesti se rakka... Mä en tiedä, tekeekö se niinku ihmiselle edes hyvää, varsinkaan M:lle hyvää, kun tavallaan saa näin paljon lovea silleen. Ihan semmonen niinku... sanaton. No mitkä on ollut semmosia jotenkin ikimuistoisimpia juttuja nyt sitten tänä kesänä? No en mä tiedä, on se tavallaan niinku se... konkreettisesti se fanien niinku tapaaminen ja kaikki kohtaamiset niinku festareille. Se oikeesti niinku... Joo, sä voit niinku katsoa numeroita ja seuraa ja määrää, mutta silleen oikeesti sit kun sä kohtaat ne fanit ja ne keikat, sehän on se niinku milloin tavallaan sä näet sen, että miten paljon tiedät se jengi fiilaa, niin jotenkin se kaikki. Millaisia fanikohtaamisia on ollut? Siis ihan tosi ihania, siis mulla oikeesti, haistakaa kaikki muut fanit vaan pee, mutta mulla on maailman parhaat fanit oikeesti, no jotenkin niinku... Ja mikä niinku muiltakin on ollut ihana silleen, että et mä en oo ikinä nähnyt, niinku, että mimmit olisi niinku huutanut kenenkään keikalla noin kovaa. Ja se on jotenkin mun mielestä ihanaa, silleen, että naisena sä pystyt voimaannuttaa ja tavallaan niinku, varsinkin mimmejä. Hei, kiitos, että. Kiitos, Katri. Moi, Pessa. Moro. Miten menee? Ihan jees. Eikö blokkikeikka oli just äsken. Millainen fiilis jäi siitä? Joo, jees. Tää on aika hektinen päivä ollut, että... Mut joo, hyvä fiilis, saa sen purkiin nyt ja nyt on melkein vapaa. Ja ainakin hyvältä kuulosti, mitä olin katsomassa keikkaa, ja taisit sanoa, että on sun ensimmäinen kerta niin kun ylipäänsä blokeilla. Kyllä. Aika hauskaa avata silleen heti esiintyjänä. Jep, jep. Niin, en mä oo ikin käynyt taas silleen, jep, katsojana kautta silleen. No minkälainen... Oi vit... Oh shit. So epic. No hei, jatketaan. Tää oli upea. Millainen tää on ollut tää sun keikkakesä? On ollut silleen melkein joka viikko jotain keikkoja. Festarikeikkoja on pori ollut. Mitkä on ollut semmosia niin kun, ikimuistoisimpia hetkiä tässä kesässä? No mä olin itse asiassa just viime viikonloppuna Kuopiossa oli toi Hoorfest. Niin me käytiin heittää Sexmanin keikalla vastaan ja se oli aika siisti. Se oli aika siisti. Hei, kiitos paljon, Pessa. Kiitos. Mitä artistia oot mennänyt eniten? Kupee. Sitten 50 Cent on toinen, mitä odotan ennen. Legenda. Mitä artistia oot ottanut eniten? 50 Cent on paras varmaan, mikä on. Seuraavaksi mennään katsoa Gettomassa. Mä en tiedä, kuka toi oli, mutta joo. Kiitos. Moi, Gettomassa. Moi, Katri. Miten menee? Menee ihan hyvin. Miten sun? Aika mukavasti. Vähän hikisesti. Mikä on sellaista övereintä tai jotenkin hulluinta, mitä sä oot vaikka lavalla tehnyt tai mitä keikalla on tapahtunut? Näillä keikoilla nyt viimeisen muutaman vuoden niin alkanut tämmönen vähän lisääntyvä treeni. Mimmit on alkanut heittää niinku rintaliivejä. Joo, joo, joo. Joo, sinne lavalle ja sit mä heitin siitä itse asiassa läppäänkin tossa hyvämme biisissä ja mä oon tullut sille niinku introna sisään ja nyt mä menin Ruisrockiin, meillä oli päälavalla siinä keikka ja ekan biisin aikana kun mä heitin sen läppään, niin sinne lens niinku saman tien niinku useammat parit ja sit jengi niinku innostui ja niitä rintsikoit lens niin paljon, et niit mä veikkaan, et siinä lavallakin niitä oli joku 30-40. Mut silleen, et se kuilu taas siinä lava ja yleisön välissä, siellä oli vähintään saman verran.
Mut tää ei ollut kaikista hulluinta, vaan hulluinta oli se, että kun mä katsoin siitä Ruissin päälavalta sinne kauas 100 metrin päähän, jonnekin 70 metrin päähän, niin siellä oli jotain tyyppejä mimme, jotka sieltä koitti heittää niitä rinsikoita, ja mä katsoin, että ne lentää vaikka 5 riviä eteenpäin jonkun äijän niskaan, tiiätsä, tälleen. Mä oon kyllä miettinyt, että se on varmaan vähän nihkeet olla ilman niitä rinsikoita, sit se loppuu, tiiätsä, joo, aika joo, se on silleen kunnon commitment. Se on iso commitment, joten kiitos, tiiätsä, kiitos, mä arvostan teidän, tiiätkö, hyvän tahtoisuuden. Mua kohtaa, että teit on. Se on iso gesture. Hieno. Jep, jep, jep. Kyllä. Räppikeikot, räppikeikkokulttuuri. Minkälainen meininki sun mielestä silleen yleisellä tasolla on? Toki on räppikeikat on aika laaja käsite, mutta minkälainen sun silleen tuntuma on, että minkälaisia räppikeikat on tällä hetkellä? No sehän on muuttunut tosi paljon, niin kuin, että nyt ainakin yksi tosi iso juttu on se, että jokaisella räppikeikalla on nyt moshpittejä. Mä oon aina kelannut, että ne on joku niinku metallityyppien homma tai tiedätkö, että en mä tiedä, oliko se sitten joku Travis Scott vai kuka ne nyt sitten keksi, en minä tiedä. Mutta nyt se on jokaisella keikalla. Mun on pakko myöntää, että se on mun mielestä vähän awkward ilmiö. Se on mun mielestä vähän awkward ilmiö. Mitä meinaat? Kun sä voit kuitenkin vaan mospittaa tietyn temposeen biisiin, eiks niin? Mut silleen, et sen täytyy olla niinku 120-140 bpm, et se on sitä, et sä voit hyppiä. Mulla on aika paljon biisejä, mitkä on boom bappia, eli niinku, ja sit joku mä heitän jotain johtotähteen, ja sit ne junnut venaa sitä droppiin, ja sit ne koittaa mospittaa niinku semmosiin biiseihin, missä ei oo se oikee rytmi yhtään mospittaa tähän kappaleeseen. Joo, ja sit mä koitan joudu opettaa junnuille, kun mä tiedän, tää on niitten ei räppikulttuuria, ekoi räppikulttuureja, räppikeikkoja, missä ne käy, niin sit mä aina näytän niille, että tässä on tämmönen faija-juttu, että tää on boom-bappia tää biisi, että suomi rap käsi menee näin. Osaatteko tälle ylös alas ja sit mä opetan sen homman niille niinku uudestaan. Et joo, tos mielessä on ainakin muuttunut. Toinen juttu, mitä mä oon pannut merkille silleen just, että no et artisteille ei ole niin tärkeet enää olla vetämät playbackinä. Mä huomaan, että aika monet niinku junnut just vetää sen keikan silleen, että niillä on vaan full playbacki ja sit ne vähän enemmän niinku tuplaa itteensä. Joo. Ja niinku nimenomaan näyttääkin silleen, että en mä edes veä tätä. Ja sit vaan fiilaa ja antaa, että se jengi laulaa ja muuta. Et ennen se on kyllä ollut ihan selkeä kirjoittamaton tai kirjoitettu tai kiveen hakattu, mikä vaan, mut selkeä sääntö, että sun pitää räppää oikeesti sun keikalla, mut nykyään se ei enää ole kaikessa räpissä juttu enää silleen. Miltä susta tuntuu, kun on niin kuin tänä kesänä erityisesti paljon puhuttu esimerkiksi turvallisemman tilan periaatteista, ja tässä parin vuoden aikaa on paljon enemmän ylipäänsä alettu kiinnittää huomioon silleen, että jengi saa rauhas olla, rauhas bailaa, jene, niin mikä sun mielestä on sen suhteen tilanne tällä hetkellä keikoilla? No mun mielestä on ainakin hyvä juttu, että siitä puhutaan ja näitä asioita käydään läpi. Ja mä toivon, että se vie asioita eteenpäin siihen suuntaan, että nimenomaan tämmöisiä ikäviä asioita ei tapahtuisi. Mä oon ehdottomasti sitä mieltä, mutta mä rehellisesti, kun mä en oo tästä taas milloinkohan viimeksi mä oon käynyt missään keikalla. Koska mä oon aina siinä lavalla ja siinä on aika pitkä matka, niin ihan oikeesti pysty sanoo sit loppupeleissä, että mitä siellä silleen niinku tapahtuu. Joten mä en tiedä, millaista siellä silleen on, mutta hyvä, että näitä juttuja otetaan huomioon ja tiedät, se puhutaan. Ja mä toivon, että jengi osaa käyttäytyä, kun menee keikoille. Niinpä. Hei, kiitos paljon Kettomassa. Kiitos paljon, oli tosi kiva nähdä. Millaisena sä näet räppikeikkakulttuurin tälleen 2020-luvulla? No nyt parin hiljaisen vuoden jälkeen niin noin yleisesti niin tuntuu, että ainakin tapahtumamäärällisesti tapahtuu paljon. On paljon keikkoja jopa ylitarjontaan asti ja pikkusen on tullut niin kuin lisää tavallaan representaatioa, mutta sen puolesta varmaan niin kuin nämä seuraavat pari vuotta niin tulee olemaan vielä otollisempia, että vähän niin kuin sekä festivaalien että klubien osalta niin ne kalenterit laahaa vielä niin kuin perässä näiden niin kuin parin pandemian vuoden jälkeen. Mitä sellaisia jotenkin ominaispiirteitä sisältyy nimenomaan rap-keikkoihin? Ja koetko, että onko niissä jotain semmoisia selkeitä, jotenkin tosi hyviä tai sitten huonompia puolia? Rap on niin kuin näiden niin kuin 2000-luvun aikana myös niin kuin Suomessa kasvanut niin valtavan isoksi genreksi, että on tosi monenlaisia keikkoja. Et ihan sieltä niin kuin
Cheekendistä niin kuin tavallaan niihin kuppilan kulmiin, niin nämä kaikki on edelleen olemassa. Varmaan on niin kuin vähän silleen, että mitä tunnetta siellä kyseisellä keikalla halutaan välittää, että kaikki keikat ei ole niin energisiä, kun sitten taas ehkä vähän nuorempien artistien keikat saattaa olla niin kuin enemmän sitä kertosäkeen odottamista ja sellaista kovaa nostatusta ja vahvojen tunteiden kokemista, kun sitten taas niin kuin jotkut saattaa kaivata vaikka vähän pienempiä venueita ja erilaista tunnetta ja vaan sitä perinteistä päännyökyttelyä. No jos mietitään keikkoja ja turvallisuutta, niin silleen Astroworld-tragedia oli aika silleen äärimmäinen esimerkki silleen, että mitä voikaan tapahtuu. Ja nyt on aika paljon ollut puhetta ylipäänsä tapahtumissa turvallisemman tilan periaatteista, niin minkälaisena sä näet, että minkälainen tavallaan turvallisuus on keikoilla tällä hetkellä? Ainakin sen verran tiedän, että kyllä se niin kuin, tavallaan se Astroworld myös niin kuin jätti kotimaiseen tapahtumakenttään ylipäätään vahvoja, tai siitä tehtiin vahvoja huomioita, ja se kun oli puhetta näistä, että millaisia suomalaiset räppikeikat on, niin kyllä se niin kuin on sitä ihan samaa kulttuuria kuin siellä myös Astroworldissa, ja siihen järjestäjien on varauduttava, että niin sitä ei niin kuin yksin artistien tai yleisön tai yhden tahon, että se on niin kuin kaikkien asia se tapahtumaturvallisuus noin yleisesti, että se lähtee sieltä niin kuin ohjelmatoimistoista artisteihin, tapahtumajärjestäjiin ja sitten siihen yleisöön. Et kyllä niin kuin, ja kyllä se on silleen, että siitä on käyty kyllä keskustelua selkeästi, ja vaikka Ruisrockissa, niin vaikka Kledos sai hyvää palautetta tapahtumajärjestäjiltä siitä, että hän ihan keikkansa aikana niin kuin huomioi yleisön niin kuin sanomalla sen, että me ollaan tultu pitämään tänne hauskaa, mutta niin, että huolehditaan myös niin kuin turvallisuudesta kaiken kaikkiaan. Ja sitten mitä tulee tällaiseen niin kuin koskemattomuuteen ja tämän kaltaiseen niin kuin toisen ihmisen arvostamiseen tapahtumissa, niin sen eteen on myös tehty niin kuin mielestäni nyt poikkeuksellisen paljon töitä, että on tullut myöskin niin kuin häirintäyhteyshenkilöitä ja vastaavia tapahtumiin. Ja toisaalta on niin kuin ollut tosi mukavaa, että tätä keskustelua esimerkiksi just niin kuin Punkstune ja Suomi Rap Tune ja näiden niin kuin ilmiöiden kautta on käyty just myös tässä pandemian aikana, että nyt kun tapahtumia taas järjestetään, nämä asiat on ollut mahdollista myös huomioida ja siihen niin kuin yleisön toiveeseen on ollut mahdollista myös vastata. Sitä keskustelua pitää jatkuvasti yllä, jotta niin kuin, se ei ole sellainen, että nyt on korjattu, vaan se, että päästään tavallaan siitä, että se häiriökäyttäytyminen on ok, niin siihen, että on ok puuttua. Ja se on niin kuin se normi. Ja siten tavallaan niin kuin sitä kulttuurista muutosta on niin kuin mahdollisuus edistää. Kiitos paljon. Kiitos. Moi, Eketsulu. What's up? Miten menee? Hyvin. Miten sul menee? Erittäin hyvin. Millainen on ollut festarikesä 2022? Se on ollut tosi hyvä. Joka festari, missä mä oon ollut, ei ole satanut kertaakaan silleen, että niinku meidän keikan aikana. Joten on ollut tosi hyvä. Sulla on ollut sille todella kova meininki kaikilla keikoilla, niin mikä sulla on, tietsä, semmoseen hyvän liven salaisuus? Hyvän liven salaisuus? Ensimmäinen on DJ Baile, shoutoutit sille. Se on Suomen paras DJ tällä hetkellä kuulema, niin ne kehuu. Ja mä itse dikkaan tosi paljon esiintymisestä. Jotkut tykkää tehdä musiikkia, mutta ei esiintyä, niin mulla on se, että mä tykkään tehdä musiikkia, koska et voi esiintyä. Sä oot tänä vuonna Yle X Läpimurto 1, niin mikä fiilis siitä tämmöisestä tituleerauksesta? Kyllä se oli hyvä fiilis sen takia, koska mä en olettanut, että se on mikään... Aluksi mä en tiennyt, että se on joku iso juttu, tai silleen, että koska... silleen, että mulle vaan sanottiin, joo, sut lisättiin tähän juttuun ja näin. Mä olisin, okei. Sitten sen jälkeen, no niin, eikö sun pitää mennä tonne hakee joku juttu. Mä menen sinne, jaa, ykkönen, mä olin ihan silleen aamu, siis silleen, että mä jaksa, tiedätkö, kun on 10 aamulla, tiedätkö, siellä Pasilla toimistot. Mut just ihan kiva, ihan siisti oli. Entä onko sulla jotain semmosia omia Blockfest-muistoja, jotain hauskoja tarinoita, mitä sä voisit jakaa? Mulla on hyvin muistoja siitä, että mä olin eka kertaa täällä 2018. Joo. Silloin mä esinnyin Pikenkaan. Siinä oli tosi iso porukka, siinä oli minä, turisti, Sexmenkin oli siinä samassa.
ja siinä oli Grade ja kaikki, kaikki heitettiin samaan massaan silleen. Ja sit se seuraava vuosi oli jo Rare Tour, semmonen niinku Tino Pirttioja perusti semmoisen ryhmän, missä oli niinku Sex Mainit, Fabet ja bla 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 kaikki. Yep. Niin silloinkin mä olin fiittaa ja Engviti Street Lavalla, kaikki sai joku 5 minuutin slotin. Mut nyt se on silleen, että just silleen siisti kattoo, kun kaikilla on nyt pää, Sex Mainit vieti just päälavan ja kaikilla on omiin keikkoihin joka puolella. Jep, älä. Tai silleen, tästäkin on 3 vuotta vaan. Niin. Niin. No mitä tota me voidaan odottaa Eget Zululta seuraavaksi? Eget Zululta tää mitä odottaa, tää mitä on öljy, tää lantiot, muistakaa se. Pysykää juokaa vettä paljon, koska välillä mä oon nähnyt jengi pyörtyilee välillä. Travis Scott juttui. Jengi voi pyörtyilee tälleen sen takia, koska oli liian kuuma. Mm. Ja mä veikkaan nyt kun mä sain tuon pienen lavan, niin se meinaa sitä, että tulee olemaan tosi kuuma, joten varautukaa siihen. Niinpä, niinpä. Hei, kiitti paljon Eget Zulu. Ei mitään, kiitos sulle. Hei. Tää on ollut ihanaa. Tässä alkaa pikkuhiljaa olla tää festarikesä 2022 taputeltu. Mikä on ollut semmonen yleistunnelma? Ja mitä olette tykänneet näistä videoista? Mihin tapahtumiin meidän pitäisi mennä ensi kesänä tai ehkä muutenkin? Ja millaisia juttuja ottaa muutenkin haltuun kanavalla ja tässä sarjassa? Millaisiin musiikkiin liittyviin kysymyksiin haluatte vastauksia? Haluaisin tietää. Hei, ja mikä on ollut paras festari? Tai millä festareilla oot käynyt tänä kesänä?